Moi ja tervetuloa Byyriin. Tällä kertaa Byyri on ottanut askeleen eteenpäin kotimaisen jalkapallon eteenpäin viemisessä. Ja me aloitetaan nyt viikoittainen jalkapallomagasiini, joka keskittyy nimenomaan Veikkausliigaan ja kotimaiseen jalkapalloon. Tällä ekalla kerralla niin puhutaan Veikkausliigasta, mutta myös tässä myöhemmin niin jutellaan sitten myös sitten, mitä divareissa käy ja todennäköisesti myös Suomen kappia ja ehkä myös maajoukkojen juttuja otetaan sitten tässä väliin. Kuitenkin meillä on ensimmäisen vieraana niin vakiovieraaksi lupautunut Timo. Hauska, että pääsit. Tervetuloa. Kiitos paljon. Mukava tulla. Kyllä. Ja totta, niin mennään asiaan. Pelejä on pelattu nyt Veikkausliigassa 23 kierrosta ja 10 jäljellä. Ja nyt ensimmäinen tämä tuleva viikonloppu niin on sinänsä harvinainen, että meille tulee yksi ehyt kierros. Me saadaan oikeasti 6 hyvää peliä. Millaisia ajatuksia tai millaisia tunteita sulla on herättänyt tämä tavallaan 23 kierrosta? Että onko tavallaan Veikkausliiga ollut just sellainen, miltä se on pitänyt olla? No siis kyllä ainakin mun mielestä, että kyllä mä oon nauttinut jokaisesta hetkestä ja jokaisesta pelistä, että kuolla valuen niitä seurailuja, varsinkin tietenkin kupsia, mutta kyllä mä oon tykännyt täysillä. Joo, ehkä niinku, mikä mun mielestä on niinku mainittava arvosta, niin on se, että tavallaan, että 23 peliä tai 23 kierrosta pelattu ja meillä on niinku, näyttää siltä, että klubi on nyt karkaamassa 11 pisteen kaulalla, mutta sitten sieltä 2-9, niin se onkin jo vähän tiukempaa, että 10 pisteen sisällä kaikki nämä joukkueet. Se on todella herkullista, että nyt varsinkin niin rupeaa syksy tulemaan ja illat pimentymään, niin mikä sen parempaa, kuin oma joukkue on taistelemassa europaikoista siinä. Ja se on jokaisen jalkapallon romantikon unelma, että pääsee jännittämään oman joukkueen otteita siinä vaiheessa, kun on isot asiat kyseessä. Ja toi on hauska huomata, että sanoit just tämän oman joukkueen. Mielessä on kuitenkin tunnettu kupskasvo, niin täällä kuin sitten kalakukkojen maassa. Niin, Kupsillahan tulee aika makea peli sunnuntain, HIK, Kups, Helsingissä. Kyllä, ehdottomasti, että Kupsi on klubille tällä kaudella 2 kertaa hävinnyt 2-0 heti avauskierroksella ja sitten tuossa kesäkuussa ennen juhannusta niin Kuopiossa. Ja nyt olisi kyllä aika ottaa jotain pientä mukaan ja kyllä mä luulen, että nyt tulevana sunnuntaina niin sieltä tasuri raavitaan mukaan Helsingistä. Tasuri. Kyllä. Mitä sitten, jos mennään Kupsin peliin? Ketä mukkoa sä haluaisit nähdä siellä Kupsin penkillä tai kentällä? Kyllä, mä oon niin tällä kaudella, niin kun, on siellä moni onnistujia, että jos lähdetään ihan maalivahdista liikkeelle, niin en muista tällä kaudella, vaikka on kaikki Kupsin pelit nähnyt joko paikan päällä tai TV:stä, niin en kyllä muista, että Otso Virtanen olisi tehnyt maalissa yhtään virhettä. Et on pelannut todella hyvän ja ehjän sellaisen niin kun, varman kauden ja sitten puolustuslinja, niin viime aikoina varsinkin Koulibaly ja Boxall toppareina erittäin, erittäin hyviä. Ja Seba Sorsa nyt on ollut oikein pakin paikalla, perusluotettava, pois lukien pieni töppö sattu Tammelassa Ilvestä vastaan, ja mikä sitten makso pisteet taas kerran Ilveksen käsittelyssä. Ja vasemmalle pakille nyt Rannankari on tippunut penkille tällä kaudella, kun Jiri Nissinen on vienyt vasemman pakin paikan ainakin nyt niin kuin toistaiseksi. Mutta kyllä oma suosikki Kupsista niin tällä kaudella on ollut kyllä Saksman. Ei pelkästään sen takia, että hän teki hunajaisen volleen viime sunnuntaina Maarihaminan verkkoon, vaan sen, ehkä sen never say die asenteen takia, että missä hän on parhaimmillaan, että repii ja raastaa ja liukuu ja lanaa, että se on. Itse tykkään todella paljon. Joo, ja siis silloinkin kun me oltiin Kuopiossa Ukonkin kanssa katsoa matseja, niin pirteet peliähän se välillä oli. Kyllä. Tosi upeat foodista, että sehän on niin kuin hieno juttu. Oh. Sitten kun totta kai me asutaan molemmat Helsingissä, niin ollaanhan me nähty klubikin matseja. Klubista niin mä haluaisin ainakin huomata sen, että Valensissa on ollut aika, että sehän on niin kuin osunut kuin nenäpäähän siihen joukkueeseen. Kyllä, se on. Valitettava Kemin kannalta, ne menetti tällä kaudellakin tällaisen todella ison syömähampaan niin kuin viime kaudella. Kävi samoin, että toi Ions lähti SJK ja nyt sitten tää Valensis-keissi, että eikä löydy välttämättä, ei ole niin hyvää korvaa löytynyt Kemille tällä kaudella välttämättä, kun viime kaudella löytyi se ruotsalainen Target Kärki Tönruus, että se pelasti Kemiin silloin loppukesästä ja syksyllä sen säilymisen, että saa nähdä, HIFK on tullut 4 pisteen päähän siinä Kemistä, että tiukalle vetää sekin taistelu. Kyllä. Tuntuu vähän jopa epäreilut just jotain Kemiä kohtaa. Mikä on sitten aika hassua, kun puhutaan niinku syömähampaista, niin Morelossa taitaa olla vieläkin niinku maalipörssi kärjessä, vaikka kukko ei ole näkynyt mitä 10 kierrokseen. Kyllä, siihen muutama kaveri yrittää, nyt on tullut rinnalle ja kohta menee ohikin. Ja pitää tietenkin mainita Kupsista se, mikä jäi sen mainitsematta, eli heidän paras
maalintekijänsä Ats Purje, että hän on pelannut välillä laidalla tällä kaudella, välillä sentterinä ja 7 maalia. Ja kyllä mä uskon, että hän kaksinumeroisille luvuille pääsee. Yeah. Että, ja erittäin luotettava, että ei pelkästään maalit, mutta myös se, että miten paljon hän tekee duunia ja ehdottomasti kova joukkue pelaaja, että pidän myös Purjeesta erittäin paljon. Joo. Toisaalta nyt mä luulen, että siinä on myös sekin, että kun, jos vähän vielä puhutaan tästä pelistä, niin ehkä klubi on silleen skidisti vapautuneempi. Mm. Että 11 pisteen kaula kyllä varmaan antaa sen tunteen, jolloin sitten vapautunut peli nyt todennäköisesti näkee myös sitten tuloksia kentälläkin. Mutta tiukka peli tulossa. Ja koska ei tiedä, vaikka kävisi vuosi sitten elokuussa tapahtunut homma, kun Kupsi haki täältä Helsingistä 3-2 vierasvoito viime hetkien maalilla, että kaikki kyllä on mahdollista. Pelataan ensin. Äijähän laittoi mulle varmaan sinä päivänä joku 100 viestiä. Joo, se on ihan kyllä se alle 10 jäi. Se oli aika hyvä. Hei, mutta muut matseja. Siellä on esimerkiksi Ilves IFK, mitä me ollaan menossa mutta Tampereelle katsomaan. Ja Ilves IFK, niin sinänsä molemmille tosi tärkeät pisteet. Että jos IPA haluaisi niinku mennä vielä kärkikahinoihin, niin pitäisi voittaa. Ja HIFK tietysti sen takia, että jos ei halua pudota, niin nyt pitäisi rupea kairaa pisteitä. Kyllä, kyllä. Ja Tammela on fantastinen paikka totta kai katsoa jalkapalloa. Ja edellinen kohtaaminen joukkueiden välillä jo, oliko viikko sitten, reilu viikko sitten, päättyi Ilvekselle 4-3. Ja jopa Supermax ja Mäkeläkin sai kauden ensimmäisen maalin tehtyä ja metsästää sitä 100 liikamaalia kautta aikaa. Että mielenkiintoinen peli siinäkin. Ja toivottavasti HIFK hoitaa sen takia, että Ilvekselle pisteet pois. Joo, siis tietysti Kupsin kannalta, totta. Joo, mutta sitä mä ihmettelen kyllä, että mä oon vieläkin, että mä en vaan vittu pääse siitä eroon. Että miten niin kuin, tavallaan Ilves IFK, mä pelasin niin kuin viikko sitten, ja nyt kyllä pelaa uudestaan. Tämä siis kolminkertaisen sarjan niin kuin systeemi on niin kuin aivan läpimätä. Mm. Ja ihan sama silloin, niin kuin, että oliko se Ilves HJK, jotka aloitti pelit, niin ne pelasivat kanssa silloin pari viikon sisällä, niin kuin IPA HJK pelasi pari viikon sisällä kans 2 kertaa. Eihän siinä ole mitään tolkkua. Niin, no ei sinänsä ehkä, mutta kyllä mä sen sanoin, että ei kenenkään joukkueen kausi kaadu siihen. Että siitä on niinku turha niinku, kenenkään niinku sen taakse mennä, että ei muuta kuin voittaja vaan. No joo, tossa mä oon ihan samaa mieltä toisaalta, mutta sitten niinku, että sanotaan, että sulle tulee joku 3 ukon niinku vaikka sairassuma tai mitä tahansa. Okei, no se ei nyt ole näkynyt vielä, mutta kuitenkin mä oon vähän niinku skeptinen siitä. Mutta siis, mitä sä luulet, että sä toivot sitä, että piirteempi IFK ottaisi? Joo, vähintään tasurit ottaisi sieltä Tammelasta, ja ettei Ilves saisi 3 pisteen pottia. Ja sitten siinä kierroksella on totta kai SJK-JJK-peli myös, että jos JJK saisi sieltä etokin ja ton Jovovitsin johdolla, niin edes pisteen mukaan. Ja sitten tietenkin PS Kemi Lahdelta, että siinä olisi toivellista, että mitään muuta mä en halua jouluksi. Se on kyllä melkein kuopiolainen toivellista. Kyllä. No siis palatakseni vielä siihen Ilves-HIFK-peliin, niin kyllähän se taisi olla viime kerralla, niin vaikka se oli numeroiden valossa hyvää, niin kuin IFK niin kuin oli meinas voittaa, mutta kyllähän se ilmeisesti peli oli kuitenkin Ilveksen hallinnassa kokonaisuudessaan. Sitten tietysti, no joo, sä mainitsitkin tuo SJK-JJK. Luuletko usko oikeasti, että JJK on vielä mennyt johonkin tässä sarjassa? Kyllä, ne voi napsia siellä, pisteet sieltä sun täältä. Ei ne kyllä HIFKia enää kiinni saa, mutta voi ne kiusaa tehdä. Toivottavasti riittää sellaista ammattimaista asennetta eikä lyö hommaa ihan lekkeriksi, että kiusaa nälkäisesti kaikkia muita paitsi sitten Kupsia Kuopiosta kauden tokavikalla kierroksella, niin siitä voi nostaa kädet pystyyn ja antaa suosiolla Kupsille voiton sitten. Joo, no toisaalta niin. No mä ymmärrän sen, että totta kai siinä on niin kuin ammattiylpeys ja kundithan pelaa niin kuin vaan voittamisen tahdostakin, mutta että kun tulee tavallaan runtuu, niin itsekin kun pelaa joukkueissa ja pelaa niin kuin äijäkin, niin on se aika vaikea nousta ehkä siitä suosta. Niin, no, katsotaan, hei sitä koskaan, on sitä ihmeellisempikin asioita tapahtunut. Että. No, sitten seuraava, puhutaan vielä tästä Mariehamina Vepsu-pelistä. Mä heitä on fiilistellyt Vepsun pelitapaa jo ihan niin kuin kauden alusta, että se oli mun mielestä aivan fantastista, ja niin kuin se style, mitä ne pelaa, niin jotain. Että se on niin kuin tehnyt silleen PS Kemi ohella ja Vepsu ja sitten Ipani on tehnyt mulle silleen pelillisesti vaikutuksen. Mitä se Mariehamina Vepsu? No siinä on kyllä 2 joukkuetta, mitkä todellakin tarvitsee sitä 3 pisteen pottia. Että VPS siellä ei hirveästi voittoja näkynyt sen jälkeen, kun ne pelasi hienosti Brøndby vastaan Eurooppa-liigan karsinnassa. Ja nyt pitäisi heidänkin herätä
kolmen pisteen merkeissä. Maarianhaminalla sitten sama homma, että jos ei pikkuhiljaa kolme pinnalla tuu, niin sitten rupeaa ne europaikat karkaa aika pitkälle sieltä. Että vielä ei ole liian myöhäistä Maarianhaminakaan puristaa niille. Että he voitti Kupsin tuossa viikko sitten ja pari viikkoa sitten, niin Saarella on 2-1 ja hyvän esityksen jälkeen, että Kupsi oli siinä pelissä aivan luokaton, että Maarianhamin ansaitsi voiton, että heitäkään ei kannata vielä ihan niin kuin kirjoittaa tuosta hommasta ulos. Ei, se on ihan totta, että tavallaan täysin samaa mieltä tuosta noin, mutta tiukka peli tulossa. Ehdottomasti. Mitäs muusta pitäisi jutella? No seuraavalla viikolla tämän jälkeen niin onkaan maajoukkuetauko ja maaottelutauko ja sen jälkeen sitten illat on taas kerennyt pimentyä ja sitten esimerkiksi mitä herkkupaloista onkaan esimerkiksi Kupsillakin tarjolla, niin tulee kolme ottelun putki, siinä on SJK, Vepsu ja Lahti, niin siinä on aika isoja 6 pisteen ottelut, että sitten siinä ei aata paljon tyriä niitä pelejä, jos haluaa tosiaan ensi kaudeksi Eurooppa-hommia. Kyllä. Hei, niin mun mielestä ollaan nyt jo vähän mainittu ja vähän puhuttu, että mistä nämä niin kuin tulevalla viikonloppuun tapahtuu. Katsojat siellä, niin me voitaisiin vähän miettiä sitä, että me ollaan tosissaan tulossa ne Ilves IFK-peliin. Eli jos olet Tampereella, tulkaa ihmeessä vetää hiasta. Jutellaan pelin jälkeen ja tehdään totta kai kannattaa haastattelut. Sitten oliko se maajoittelutauon jälkeen, niin ollaan tulossa myös Rovaniemelle. Mutta yritetään saada vähän kuvattavaa, kuvataan kyllä täällä niin kuin maajoukkuetauolla ja maajoukkuetauon jälkeenkin. Ja tehdään sitten niin kuin Veikkausliigamagasiini sitten tämän kauden loppuun. Mutta hei, kiitos, että jaksoit olla mukana. Tykkää meidän juttui, seuraa meidän hommia ja ei mitään muuta. Ees kertaa. Banzai. Banzai.